Taksi, hyvää päivää. Silloin kun aloitin yrittäjänä, niin en ollut päivääkään ajanut invataksia ja ala oli aivan uusi ja hyvinkin paljon erilainen kuin normaali taksin ajaminen. Tulee tosiaan nuo pyörätuolin kiinnityshommat, niissä pitäisi olla luotettava. Ja seuraavana mennään hakemaan Joonasta. Mä oon kuskannut häntä noin 9 vuotta ja ensin on vienyt häntä kouluun ja nyt sitten hän on kasvanut 9 vuodessa samalla lailla kuin itsekin, niin sitten on kuskannut häntä tämmöiseen toimintakeskukseen. On hyvä tietää mahdollisista asiakkaiden rajoitteista, onpa se sitten liikuntarajoitteisuus tai näkövamma tai mikä tahansa. Ja sehän sitten tietenkin heti siihen palveluun vaikuttaa, että mitä sun pitää alkaa tekemään. Erityiskuljetuksissa niin asiakkaiden hyvä olo lähtee ihan siitä, kun ollaan sovittu joku kyyti, eli tullaan oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan. Myös asiakkaan kunnioittaminen matka-aikana, jutustelu, rauhallinen ajotapa, ennakoiva, näillä saadaan se asiakkaan luottamus taattua. Kyllä on paljon semmonen tämä kyydin luonne yleensä, että pannaan musiikki soimaan ja Joonas on erittäin tyytyväinen siihen vaihtoehtoon, että suomalaisen taksin luotettavuus, turvallisuus, se on ehdottomasti ykköstä ja varmaan koko maailmassa ja että saadaan pidettyä hyvät henkilöt tällä alalla, sillä on iso merkitys.